Ohi meni, niinpä tietenkin. Nyt oot sinä jäljellä enää. Sä oot varmaan joku helvetin tärkeä, kun sun siivet hehkuu noin vitun nätisti. Missä se meni? Okei. Tietyllä tavalla hiton hyvä, että me ollaan nyt kohdattu vihollisia, mitä vastaan taistelu ei oo ihan siis semmoista aivotonta mättämistä. Näissä pitää pikkasen keskittyä, että näitä saa tehokkaasti tapettua. Okei, toi on tommonen takaisin kasvava. Saako tässä... Okei, mä en voi luoda siis montaa niinku... Okei. Okei, se ei kasva takas. Kuka sinne rahaa oli tunkenut? Kuka käyttää rahaa lannoitteen? Täältä näin. Heck yeah, boy! Jotain hyvää? No, no, joo. Good enough. Mitä toi tekee, kun se putoaa? Ah, siis se on, okay, siis se on vähän niinku ämpäri, mutta se on vaan kivi. Reskin! Voi pojat! Tykkään tosta, kun se osuu niin, kun se tulee takas. Takana! Hito hyvä! Vähän stunnasta vielä! Noni! Lähtee vaihtoon! Alas! Noin, ja pysy siinä. Hyvä, seuraava. Oi, oi, vittu se kimpos kauas. Minne se meni? Se niinku pomppas seinästä. Ai, noi vaan tappaa, että se... Uip! Noin, hyvä. Onneksi huomasin just, että jotakin tulee. Noi kans niinku hohti tolleen vähän niinku vihreänä. Onko se jonkinlainen merkki siitä, että niinku ne räjähtää, kun ne kuolee? Now that's impressive. Mikä tää on? Se on joku iso juttu. Kratos ei ole vaikuttunut mistään isosta, kun se on saakeli Atlaksa ja kaikki muut mennyt listimään. Niin se vaan tietää, että mitä isompi, niin sitä enemmän meteliä se pitää. Tässä meillä on juttu. Miten me saadaan se pois päiviltä? Houda. Tuolla. Mutta se ei riitä. Täällä on jossakin lisää. Ehkä jostain toisesta kulmasta sitten. No sentä me ollaan jouduttu tappeleen näitä vastaan. Salatisti Dark Elfit on tässä ne vahvat ja ikävät, ja sitten nämä valkoiset on vaan semmosia please, let's live in peace. Ja sitten Dark Elfit valistii niitä niinku ihan vapaasti ja täysillä. Aina kun mä kuulen sanan Dark Elf, mulla tulee mieleen Dark Elfit Morrowindista. Dunmer. Vaikka niitä on siis Oblivionissa ja Skyrimissa myöskin, niin mä aina vaan jostakin syystä ajattelen niitä niinku Morrowindin versioita niistä. Runikki kasvais, ei kiitos. Niitä ancientteja voisi tulla pikkasen lisää, koska niiden tappaminen on selvästikin pirun hyödyllistä. Ei ole näkynyt vihreitä korppeja. Jospa semmonen voisi vaan niinku tulla kiltisti vaan näyttäytymään meille suoraan, että tästä ei tarvisi etsiä kissoja ja koirien kanssa. Onko toiveajattelua? Toivottavasti ei. Ai että.
kylmää kahvia, hyi saakeli. Osun kukinna. No siellä ainakin jotkut nuosto elossa vielä. Missähän ne kaksi on, mitkä me nähtiin aikaisemmin? Aa, no niin. Antautuu. Why are they killing him? Didn't do anything. Do not assume. You are seeing the end of a war, boy. You do not know what led to this moment. But he didn't even defend himself. That was his choice. We make ours. Okei, monta siitä on siellä. Be ready. Vähän liian aikaisin, mutta tajusitte idean varmaan. Ohi. Noin! Hankala väistää kuin näkymätön seinä vai mitä? Jättäkää se pentu rauhaa. Te voitte tulla juttelemaan mun kanssa. Aa, se summonaa lisää niitä tolle. Okei, ymmärrän. Pois! Mä karkaan sun kimppu. Okei, missä se vika on? Vai putosko se oikeesti kuolemaansa? Mun mielestä ne on aikaisemmin palannut takaisin, kun ne on pudonnut. No mikä siinä, jos sillä on joku synnynnäin vika, että hei, by the way, mun siivet ei toimi ja se on silti päässyt tohon rooliin, niin taisi olla muutenkin parempi vaan puhumaan kuin taistelemaan. Hyvä. Oliko se nyt sitten siinä vai? Ei kokonaan varmaan. Yökkis, kyökkis, iljetys. Onks täällä mitään muuta hyödyllistä missään? Ei. Hito, mun kädet hikoile. Liian intensiivinen peli mulle. Oha, pakko mennä rauhoittumaan. Aa, lisää näitä. Okei, otas tohon yksi targetti, tohon. Okei, se ottaa niinku kahdesti tohon ja kerran tohon. Nätti. Keep it up. Hiton hyvä. Niinhän ne oli, mutta älä nyt liian itsevarmaksi ryhy. Kuten näet aina, kun mä alan puhumaan kuuleja, niin mä saman tien otan aina turpaani. Varmana summonaa yhtään mitään. Mitä? Päällikkö ensin ja alainen perässä. Tässä on taas yksi. Oho! Ei näytä siltä, että sillä olisi kiva. No niin. Hyvä ja paskaks vaan. You're restoring all the pathways. Enkö ooki kiva? Yeah.
tuolla on jotakin pahaa. Mulla on semmoinen fiilis, että tosta otetaan vähän HP:ta, kato valmiiksi vielä, ettei mennä sitten niinku iso battle ilman maksimi HP:ta vai mitä. Okei. Tämä musiikki on vähän pahaenteistä. Pitäisikö nämä kaikki muka saada jotenkin poikki? Interesting. Break into the hive. Pesä, oikeesti? That looks too hard. Maybe we can find the light somewhere else. No, give me a moment. Okei, okay, annapas kun isä ajattelee nyt, isä vähän funtsii. Tosta me saadaan 3. Kasvaako se takas? Ei. Okei, okay, no hyvä. Sittenhän tää on paljon yksinkertaisempaa. Mun pitää varmaan saman säikeen kaikki noista rikkoa kerralla. Hup. Ei se oo sekään. Ootas. Tästä näin. Noin. Sitten nämä 3. Hell yeah, boy. I don't think we're supposed to be in here. No shit. Ei kai tää mesta synnytä noit dark elfejä. Mm-hmm. Stay alert and by my side. Joo, kyllä mä sen kuulin, poika. Hey, when we make it to the light, how do you think we get it into the Bifrost? The witch said to step into it. She did? When she was ripped away from this realm. Oh, how did I miss that? You are more concerned with her safety than our goal. Aha! Quiet! I have him. You're not going. Oh, hyvää duunia. Näin. Nyt oot vaan valmiina, jos nyt tulee lisää, niin katso saadaan se saman tien pois päiviltä. Do not stray from me, boy. You don't gotta tell me. Oli peli mikä tahansa, mä inhoon näitä tällaisia hyönteispesäpaikkoja. No aina jotenkin menee ihon alle. Mitä sä haluat? Wop. Liian liki. Noita on ihan sikana täällä. Miksi näin voi olla semmosia Morrowind Dark Elfejä mieluummin kuin... Miksi on tämmösiä hyönteisiä? Come on. Disgusting. When it falls, be ready. We will need to move quickly. Okay. Onks mulla... En oo saanut mistään mitään yllätysexpoja. Okei. Ennen isoja koitoksia on hyvä ottaa huikka tuoretta kahvia. Onneksi kukaan ei näe tai kuule, mitä mä oon tekemässä. Okei. Ei hitto, nää on vähän liian tärkeän näköisiä tyyppejä kaikki. Onneksi ei ainakaan pilattu kestävyydelle.
Odottakaas nyt hetki, kun mä mietin. Mikä se oli? Mitä mä just tein? Just noin, hyvä. Okei, toi counteri on tosi tehokas. Just noin, kato. Just noin, pois siitä. Ja sinä kans, häivy. Yes, just noin. Mä tykkään, kun joku asia onnistuu. Yes. Okei. No niin, paskaks vaan. No, valoa kansalle. Hitto vie. Okei, niitä ötököitä lakkas kiinnostamasta saman tien, kun niiden pesä tuhoutui. Stay here. But I wanna stay go. Here. Only use it as a last resort. Annat sä sen kirveen tolle? You're giving me your axe. I'm letting you hold my axe. It is not a gift. Still. Mitä, jos Atreus heittää ton kirveen, ja jos se voi kutsua sen takas, toivottavasti se saa sitä kiinni.
Okei. What is this? Faye? Nyt mekin kuullaan se laulu. You have to come back. You left me here alone. Atreus? Alone with him. Onks tää se niitten koti? He always leaves. He's never here. He doesn't want me and he never will. Onks... Nää on Atreuksen ajatuksia. I don't know him and he doesn't know me. Doesn't seem to want to. I'm strong. I'm smart. I'm not what he thinks I am. I know better. No en kyllä... Ei voi kyllä syyttää, että Atreuksella olisi tollaisia ajatuksia. No kyllä vuosisadan trippi saakeli, kun kalatkin liimaantuu seiniin. Except, I don't mean that. You know I love him. I just wish he was better. Ehkä Kratos voi oppia näistä äänistä jotain. Toivottavasti. Tähän selvästikin se on näyttänyt kyllä. Me ollaan nähty jo, että kyllä se välittää. Se ei selvästikään vaan osaa näyttää sitä. I know you're out there somewhere. Onks Alfheimin valon reissut aina näin niinku syyllistäviä tai opettavaisia? Varsinainen henkinen herääminen. Wait. Come back. No, no. What have you done? Why did you do that? I saved you. You are trapped in there. I waited, but you wouldn't come out. So I pulled you out. Boy, I was gone only. Mitä? Moments. Been gone a long time. I didn't know what to do. You left me here again. Why don't you care? That's impossible. Go. You should go before they come back. I hope you got what you needed. Kauan me oltiin siellä. Niinku ei kai nyt sentään päiviä. Yes. Mut tietenkin tunnitkin on ihan liikaa tällaisessa paikassa. Look, there's our exit. But there's no light to make a bridge. We're trapped. Mut meillä on tota valoa nyt. Me varmasti voidaan ottaa sitä valoa käyttöön tästä. Mikä Frost-juttu olikaan. Tää on kieltämättä aika vaikuttava. Boy, your bow. Hold it out. Vihdoin ja viimein. Shoot them at light crystals to infuse them with Alfheim light. Okei. Onks ne nyt aina niitä vai onks ne vaan tietyissä tapauksissa? On my mark. Loose your arrow into the stone. It worked. We can now make our way back.
Hitto, toi oli... Wow. En ihan ottanut, että siinä oikeasti mukaan olisi kestänyt noin kauan. Ja vielä se, että Atreus on tuolla taistellut yksin, ja lopulta vetää meidät ulos, ja Kratos ensimmäisenä vastaa sille vihaisesti. Ei varmasti tee hyvä. Okei, niin mitä sä sanoit? Okei, tästä pääsee alas. Että varmaan voi käyttää taistelussakin jotenkin. Maybe it'll help us get out of this stupid place. Ei ehkä se pitää laittaa tollaseen. Tuolla arkku. Joo. Okei, okay, käy järkeä. Oliks tossa jotain? Ei. Valo vaan hämäs. Fragmented Heart of Alfheim. Rare enchantment. Reduce all damage from Dark Elves attacks. Okei. Okay. Hyvä. Taas tommonen. Haluanko mä... Jos mä katon, haluanko mä korvata jonkun... Tossa on sellainen, joo. Runikki nousi, jota strengthi putoaa, ei kiitos. Ehkä mä laitan sen tänne, jos mä oikein muistan, mulla on tässä joku ihan niinku horseshit. Runikkia vaan lisää. Cooldown 2. No, mä otan tän nyt ainakin väliaikaisesti vielä käyttöön, mutta heti kun me päästään pois tästä saakelin Dark Elf-mestasta, niin mä otan sen pois. Ainakin koetan muistaa. Okei. Okay. Voiko näitä kiviä sitten irrotella myös? Et jos tätä ei tarvi tässä enää, napataan vaan kiinni ja vie tää kivi tänne. Kätsyy. Mutta miten me päästään tonne? No menemällä takaisinpäin tietenkin. Voiko tästä vaan pudottautua? Vammanen, totta. Sitten yläpuolelta pääsee saman tien, voi hitto. Mä oon kyllä yksi saatanan puusilmä joskus. Ylös. Jop. Tästä näin. Tosi kyllä nyt tuoltakin mun mielestä pitäisi pystyä pudottautumaan kamaan. Terve. Very nice.